Tero, se Tero. Mihin ollaan menossa? Mihin sieltä? Huomenta, toverit. Buongiorno. Minne menossa? Ensimmäinen minä asun. Minä asun seurassa. Tänään sitten lennetä. Vai mitä, Tero? Ei, tehdään vähän keliä. Ei. Video päällä. Taaksepäin niitä kuvia näkyy sillä yhtään, niin toi mä näkyy. Nukuttaako? Ei. Ei yhtään. Noniin, Milanossa ollaan. Yksi iinisäkki tossa ja ainakin Terosäkki oli jo näkyy tulossa. Että... Mun säkki on tässä. Tero, älä jätä. Mihin me ollaan menossa? Tässä tämmönen hieno vanha linnakekaupunki, niin käydään vähän patikoimassa katsomassa, mitä täältä näkyy. Kuuntele tuo mustarastas. Mustarastas laula. Tää on niinku tän linnakkeen huipulla. Tää oli hieno ravintola. Hanski seuraa tilannetta tuolla. Tästä ei vaan kyllä pääse mihinkään oikein eteenpäin. Tuolla on toi vanha kaupunki. Jussi odottaa siellä. Muuri jatkuu tonne. Tästä tää loppuu tähän. Tämä lysti. Tuolta me päästään eteenpäin, takaspäin. Kato, Tero! Tero! Hoi hoi! Hoi! Tulee siihen laskuun. Siinä nätisti alas. Tero tulee siinä. Tero maassa. Hops. Jani maassa. Älä sinä naurat. Mutistu se sullakin, kun uimassa käy. No niin, ollaan Venetsiassa. Ja vähän muutakin kuin ydinperhe siinä.
Täällä on kanaaleja joka suuntaa. Rautatieaseman suuntaan pitäisi osata lähteä. Huomenta, Hanski. Hyvää huomenta. Tänään me lennetään. Vai mitä? Hyvin menee. Tänään me lennetään. Ja tänään taas lennetään. Ja pitkälle. Jussikin. Kyllä. Nyt termossa pilven pohjiin, jotka toivottavasti on korkealla. 3 000 pahalla lupastossa just niin tässä. Niin just, joo. Nyt syön terveelliset aamupalat tästä, makeita hilloa ja makeita voisarvia, tai tommosia makeita sarvia. Ja... Mutta kato juusto. Ja on meillä juustoa täällä. Kaikista tärkeä asia. Tästä lähtee. Menee. Kauheasti jarrui. Oi, oi, oi. Tuo sitten ihan penkkiä piti jarrut käsissä. Aika hyvä lento saatiin tänään tai sain tänään. Kolmio tuli tässä ja pari tuntia ainakin lennetty pilvenpohjissa 600 startin päälle ja ei huono päivä. Paljon parempi kuin mitä se näytti aamulla. Tässä nyt pitäisi liukua vielä tonne laskupaikalle, ettei tarve kävellä. Tämmöstä. Hyvä päivä. Take me down. Once it's lost, you know we'll never have it back. And there was nothing I could do to change the facts. You know I tried. I threw you all I had. I should have known it never falls just where you planned. I was not meant to understand. I should have known. I should have known. Understand. I should have known. I should have known. And so I'm giving you the gun. Put your finger on the
the trigger. I've known you in the morning with your soft eyes dreaming. You were the one who could blind me with the mirror. And I can't see, and I don't need this no more. Sealed it in the darkness all along.